Moikka ja tervetuloa seuraamaan mun ja Eemelin lomavideoa. Tällä videolla te tuutte näkeen pätkiä meidän kesälomasta, joka sijoittuu Sastamalaan ja Posiolle. Meidän loma siis alkoi mun synttärijuhlinnalla tuolla Sastamalassa mun vanhempien mökillä, ja synttäreiden jälkeen me vietettiinkin tuleva viikko melko rauhallisissa merkeissä nauttien perheen ja sukulaisten seurasta. Loppuviikosta me laitettiin kamat kasaan ja nautittiin vielä hetki Sastamalasta ja valmistauduttiin siihen, että edessä on noin 800 kilometrin matka Posiolle. Ajomatka Posiolle kulki tietä pitkin. Skipattiin Tampereen, mentiin pikkuteitä länteen ja rannikolle päin. Oikeastaan siellä tehdään Ouluun asti. Ja maisemat muuttui yleisesti ottaa vasta siellä Kiimingissä päin. Saara yritti se helvetissä häiritä koko ajan, mutta mä saan se onneksi suljettua pois mielestä. Se on poro! Se tulee päälle! Poro! Poro, poro! Se oli poro! Poro! Tosi pitkän ajomatkan jälkeen me päästiin vihdoin Posiolle ja kello oli noin 6 ja 7 välillä, kun saavuttiin tänne meidän majapaikkaan. Ja sitten me vaan syötiin nopeasti ja laitettiin kamat paikoilleen ja mentiin nukkumaan ja valmistauduttiin seuraavan päivän rientoihin. Tiistaina lähdettiin ajamaan Ranualle päin, koska Saara välttämättä halusi nähdä mun kuolevan. Ja löydettiin sitten sieltä Ranuan eläintarholta. Siellä oli paljon eläimiä. Ranuareissun jälkeen me oikeastaan ajeltiin rauhallisesti takaisin Posiolle ja nautittiin maisemista ja sitten tultiin tänne meidän lomapaikkaan takaisin ja tehtiin hyvää gourmet-ruokaa täällä Posiolla. Seuraavana päivänä, eli keskiviikkona, me vietettiin aamupallahetki takapäivän Poren kanssa, jonka jälkeen lähdettiin nauttimaan helteestä Posion Rivieralle, eli Livojärvelle. Hieno paikka, jos pari isoa järveä risteää. Vesi oli tosi kirkasta. Rantalöhöilyn jälkeen me mentiin katsomaan, millainen paikka on Pentikmäki. Pentik on perustettu täällä Posiolla, joten se on täällä aika iso juttu. Pentikmäeltä löytyi sitten erilaisia museoita ja erilaisia näyttelyitä, missä me pyörittiin. Pentikin salattujen sokerin jälkeen me lähdettiin ajelemaan paikkaan, missä Saara pääsi kuvaamaan. Löytyi tommonen ihan nätti tunturi, tunturin laki, hiihtokeskus. Ja siellä sitten pyörittiin Saara kuvaili, mikä kerkesi. Hyvien kuvausilmojen jälkeen jäätiin vielä hetkeksi odottamaan saapuvaa ukkosmyrskyä ja saatiinkin tosi kiva video- ja kuvapätkä Salamoinnista. Sen jälkeen mentiin takaisin meidän majapaikalle ja syötiin vähän terveellistä iltapalaa ja käytiin nukkumaan. Tuosta oli oikeastaan ensimmäinen päivä, kun meillä ei ollut
oikeastaan minkälaista valmistajatusta sitten mitä tehtäisiin tai mitä lähdettäisiin tekemään. Katsottiin sitten Posion kartta ja päättiin lähteä Rovaniemen puolella Auttikönkäälle. Se oli vanha uittopaikka, missä oli koski ja sitten semmoinen kiva 4-5 kilometrin kävelylenkki kosken ympäri. Ja siellä oli niin kuin viitoituksia ja kaikenlaista, missä lukee, että mitä kaikkeakin missäkin joskus on tapahtunut. Auttikönkällä me tosiaan kiivettiin erään tunturin päälle ihaileen upeita maisemia ja sen jälkeen tultiin takaisin alas kosken vieressä olevaan kahvilaan nauttimaan jätskit ja käytiin vielä semmoisessa minimuseossa, joka oli siinä kahvilan yhteydessä, jossa kerrottiin tämän uittoprosessin historiasta ja vanhoista tavoista. Perjantaina lähdettiin sitä ajelemaan. Ihan muuten vaan. Ja löydettiin itsemme Kuusamon kyljestä matkamuiston myymälästä. Siellä oltiin vähän aikaa ja tultiin takaisin Posiolle syömään poropizzaa. Jonka jälkeen sitten yöllä lähdettiin ajelemaan ihan muuten vaan. Lauantai oli meidän viimeinen päivä Posiolla ja aamupalan jälkeen me päätettiinkin lähteä kohti Riisitunturia, joka oli ainakin meille kaikista mainostetuin tunturi täällä Posiolla. Siellä Riisitunturin kansallispuistossa on tosi paljon sellaisia rinnesoita ja tosi upeita maisemia, mikä sai meidät sitten kiinnostumaan tuosta paikasta. Ensiksi me kavuttiin noin 2 kilometrin nousu sinne tunturin laelle ja sen jälkeen me jatkettiin vaellusreittiä pitkin takaisin alas. Me kuitenkin tykättiin niistä tunturin maisemista aika paljon, joten me päätettiin kavuta vielä uudestaan sinne laelle. Ja me päädyttiinkin sitten chillaileen siellä jokunen aika ja nautittiin maisemista ja syötiin eväitä. Kuten näistä maisemista huomaa, niin Posion ehdottomasti yksi parhaimpia puolia on näiden tunturien lisäksi se, että täällä on tosi paljon järviä. Ihan älyttömän kaunista seutua. Sunnuntaina 9 maissa lähdetään takaisin kotia kohti. Posio oli oikeasti ihan makea paikka. Suositellaan sitä Saaran kanssa kaikille muillekin. Kiva, ettei teitä kiinnostaa katsoa tää video. Ei muuta kuin morjens.